Moi! Tämän syksyn uutuuksista löytyy 3 täysin uutta tuotetta maatiaispossusta. Moni on saattanut törmätä niihin lomamatkalla tai hyvässä ravintolassa, mutta nyt me haluttiin tuoda ne myös kotikokkaajien saataville. Eli tänään mä haluan esitellä teille maatiaispossun flanksteikin, pluman ja sekretan. Näistä eksotisista nimistä huolimatta, niin ne on ihan täysin kotimaista GMO-vapaata lihaa meidän omilta perhetiloilta. Ja ulkomuoto saattaa myös olla hieman eri kuin mihin kaupassa on normaalisti totuttu, mutta kun näiden kanssa tietää mitä tekee, niin onnistuu kyllä varmasti ja saa ihan ravintolatason huippuherkkuja kotona. Maatiaispossun flanksteik leikataan porsaan kupeesta. Se on vähärasvainen, mutta erittäin maukas pala. Se kypsyy nopeasti pannulla tai grillissä ja sopii erinomaisesti vaikka Tex-Mex-ruokiin. Tutustu rohkeasti meidän uutuuksiin ja nappaa parhaat vinkit nettisivuilta.